minun tehtävä on Intoseinäjoessa yhdistää yrityksiä, osaajia, tietoa, asioita, tapahtumia ja rahoitusta. Aika usein tämä yhdistäminen liittyy johonkin temaattiseen asiaan, joko toimialaan, agroteknologian, elintarviketeollisuuteen tai sitten johonkin toimintoon, kuten vientiin, kansainvälisyyteen tai markkinointiin ja erityisesti pitsaukseen, mikä on minun lempilapseni. Niin näistä teemoista kootaan yrityksiä yhteen, jotka niistä on kiinnostunut, joille se on ajankohtaista, ja tehdään tapahtumia, tehdään matkoja, tehdään julkaisuja, ohjataan asiantuntijoiden pakeille tai järjestetään rahoitusta. Sitä minä olen täällä Intossa tehnyt.